Joo, hyvää iltapäivää kaikille. Tosiaan mun nimi on Leena Seitovirta ja tuun tuolta sisäministeriöstä, jossa työskentelen asiantuntijana hallinto- ja kehittämisosastolla. Ja ilo olla täällä teille puhumassa tänään hyvinvoinnin ja turvallisuuden yhdyspinnoista. Aamupäivän puheenvuoroissa ainakin Markku Tervahauta ja Taru Koivisto, ja nyt äsken Pirjo Lilsunde on täällä jo lyhyesti sivunnutkin näitä hyvinvoinnin ja turvallisuuden yhdyspintoja, mutta nyt ehkä sukelletaan vielä pikkusen tarkemmin sinne, ja sitten tietysti tätä sisäministeriön hallinnonalan näkökulmaa näihin asioihin. No tosiaan, kun tarkastellaan hyvinvointia ja turvallisuutta, niin kuin Pirjokin tuossa totesi, hallitusohjelmassakin todetaan, että Suomi on maailman turvallisin maa, ja on ilo huomata, että niin hyvinvoinnissa kuin turvallisuudessa me ollaan kuitenkin maailman kärkikastia monessakin asiassa. Eli tuossa on nyt joitakin poimintoja Tilastokeskuksen tämmöisestä Suomi maailman kärjessä -koonnista, joka tehtiin itsenäisyyden 100-vuotisjuhlavuoden kunniaksi. No, se, että keskimäärin meillä ollaan hyvinvoivia, onnellisia ja koetaan olomme turvalliseksi, ei tietenkään tarkoita sitä, että ihan kaikilla menisi hyvin tai kaikki tuntisivat olonsa turvalliseksi. Että se polarisoituminen ja eriarvoistuminen näkyy siellä niin hyvinvoinnissa, terveydessä kuin turvallisuudessa. No, me ajatellaan, että turvallisuus luo pohjaa hyvinvoinnille. Ja mitä niin kun me tarkoitetaan, tai mistä mä puhun, kun mä puhun turvallisuudesta, niin me puhutaan sisäisestä turvallisuudesta, ja se taas on määritelty sisäisen turvallisuuden strategiassa niin, että se on sitä, että jokainen yhteiskunnan jäsen voi nauttia oikeuksistaan ja vapauksistaan ilman pelkoa rikoksista, onnettomuuksista, häiriöistä tai muista huolta aiheuttavista ilmiöistä. Ja tässä on ehkä sellainen muutos tapahtunut, että aiemmin hyvä turvallisuus nähtiin vain tämmöisenä uhkien poissaolona, mutta nykyään tosiaan myös se, miten koetaan eri ilmiöt, niin on osa tätä turvallisuutta. Ja se niin kuin on yhtä tärkeä osa sitä turvallisuutta kuin tavallaan se mitattava turvallisuus, että kuinka paljon meillä tapahtuu sitä rikoksia ja onnettomuuksia ja näin poispäin. Ja tämä hyvä sisäinen turvallisuus syntyy yhdessä tekemällä, että eihän se tule vain meidän hallinnonalan turvallisuusviranomaisten toimin, vaan monen eri tekijän yhteisvaikutuksesta. Ja tosiaan sitä edistää esimerkiksi turvallinen koti, asuin, työympäristö, toimivat peruspalvelut, väestön yhdenvertaisuus ja niin edelleen. No tosiaan tuosta äskeisestä määritelmästä nyt sitten sisäinen turvallisuus voitiin jakaa näihin neljään eri osa-alueeseen, ja käydään nyt sitten jokaista vielä vähän tarkemmin läpi ja sitä, miten se hyvinvointi sinne nivoutuu. Eli jos katsotaan tuota turvallisuuden tunnetta, niin tosiaan kuten sanoin, niin mittareilla mitattuna meillä monessa asiassa ollaan siellä turvallisuuden kärjessä, Suomi on turvallisempi kuin koskaan, mutta sitten välttämättä tämä turvallisuuden tunne ei aivan seuraa tätä mitattavaa kehitystä. Ja siinä se jännä juttu onkin, että turvallisuuden tunnetta ohjaakin ennemminkin ehkä se hyvinvoinnin taso kuin se varsinainen mitattu turvallisuus. Eli silloin vaikuttavampia tekijöitä tässä yksilötasolla siihen turvallisuuden tunteeseen onkin turvallisuustoimenpiteiden sijasta ennemminkin se, että minkälainen tukiverkko henkilöllä on, minkälainen taloudellinen tilanne, luottaako hän yhteiskuntaan, muihin ihmisiin, viranomaisiin. Ja sitä kautta voidaankin sanoa tosiaan, että turvallisuuden tunnetta edistetään ennemmin hyvinvointitoimenpiteillä kuin turvallisuustoimenpiteillä. Rikollisuutta katsottaessa siellä on havaittavissa voimakasta tämmöistä kasautumista. Alle 5% väestöstä tekee yli 50% rikoksista. Ja tosiaan, niin kuin sanoin, niin täälläkin siis tämä, että miten hyvinvoivaa niin kuin tämä väestö on, niin vaikuttaa siihen, että tehdäänkö rikoksia. Ja että niin kuin näillä rikoksen tekijöillä on todettu, että on monenlaista esimerkiksi mielenterveys- ja päihdeongelmia kasautunut, ja voi olla koulupudokkuutta, heikko sosioekonominen asema ja näin poispäin. Eli sieltä taas samoja havaintoja, eli nämä tietyn väestön osan hyvinvointiin liittyvät kysymykset on aivan keskeisiä tässä rikollisuudessa. Ja niin kuin tämän yhden pienen huonosti voivan väestön osan merkitys meidän kaikkien turvallisuudelle on aika iso. Sitten tosiaan näistä tapaturmista ja onnettomuuksista täällä varmaan tiedätte mua paremmin näistä asioista, mutta jos jotain sanoo, niin tapaturmissa ja onnettomuuksissa myöskin on tämmöistä kasautumista havaittavissa. Riskiryhmissähän siellä on keski-ikäiset, paljon alkoholia käyttävät miehet muun muassa ja iäkkäät ihmiset.
Ja sitten tässäkin taas, kun katsotaan, niin onko se sitten ne kaatumisessa esimerkiksi toimenpiteenä, niin onko se vaikka se katujen hiekotus vai tai se, että onko sulla nastat siellä kengissä. Sekin voi olla yksi asia, millä vaikutetaan riskiin kaatua, mutta ehkä kuitenkin ennemmin se on tämä ikääntyneiden toimintakyvyn, hyvinvoinnin, terveyden edistäminen, jolla vaikutetaan siihen riskiin. Tai työikäisten onnettomuuksissa se, että minkälaiset elintavat on, paljonko sitä alkoholia käytetään. Ja sitten taas toisaalta lasten onnettomuuksissa, tapaturmissa siihen vaikuttaa se, minkälainen se kasvuympäristö on, se perhe, ja miten sitä perhettä on pystytty tukemaan. Yhteiskunta, rauha ja vakaus, eli se viimeinen sisäisen turvallisuuden osa-alue, niin sielläkin on havaittavissa tämä yhteys hyvinvoinnin ja turvallisuuden välillä. Eli esimerkiksi meillähän tilanne on kyllä todella hyvä, mutta että vaikka paljonko järjestyshäiriöitä ja niihin liittyviä päihdekiinniottoja tulee, niin siihen vaikuttaa se, että mitkä ne väestön elintavat on, paljonko meillä käytetään alkoholia. Ja se näkyy sitten suoraan tuolla poliisitehtävinä. Ja mielenkiintoista on, että kyselyissä 60% väestöstä on sitä mieltä, että ihmisten eriarvoistuminen on keskeinen turvattomuustekijä Suomessa. Eli tästä mä ehkä voisin nähdä sen kytköksen hyvinvointitalouteen, mistä tuo Taru Koivisto aamupäivällä puhuu, että pitää pystyä pitämään kaikki mukana tässä yhteiskunnan kehityksessä ja sitä kautta lisätään myös sitä yhteiskunnan turvallisuutta. Eli tämä arjen turvallisuuden ja väestön hyvinvoinnin suhde on vahva ja moniulotteinen. No, näitä hyvinvoinnin ja turvallisuuden yhdyspintoja voidaan tarkastella myös tämmöisen turvallisuuden tekemisen arvoketjun kautta. Eli tuolla tuo juurisyyt-kohta, niin me ollaan sitä mieltä, että ennen kaikkea nämä turvallisuusongelmien juurisyyt, eli se, miten paljon erilaisia turvallisuusongelmia yhteiskunnassamme syntyy ja millaisia ne ovat, niin se juontuu ensisijaisesti muista kuin turvallisuuteen liittyvistä ratkaisuista. Eli näillä juurisyillä tarkoitetaan semmoisia yhteiskunnan ja väestön olosuhteita ja ominaisuuksia, jotka vaikuttavat siihen, miten paljon ja millaisia turvallisuusongelmia meille syntyy, kuten justiin esimerkiksi väestön hyvinvointi, päihteiden käyttö, koulutus, toimeentulo, mielenterveys ja näin edelleen. No, tosiaan sitten parhaiten ja kustannustehokkaimmin tätä yhteiskunnan turvallisuutta ylläpidetään silleen, että me pystyttäisiin vaikuttamaan jo näihin juurisyihin ja siihen, että niitä ei niin kuin muodostuisikaan turvallisuusongelmia. Ja sitten jos katsotaan tuota seuraavaa kohtaa, eli me puhutaan tuossa kohonneista riskeistä, se voi ehkä tarkoittaa vähän eri asiaa, mitä täällä hyvinvoinnin ja terveyden alalla normaalisti tarkoitetaan ennaltaehkäisyllä ja kohonneilla riskejä, mutta meillä se niin kuin tarkoittaa sitä, että se on näitä juurisyitä konkreettisempia tiettyihin esimerkiksi väestöryhmiin tai tiettyihin alueisiin liittyviä ilmiöitä, jotka näkyy erilaisina turvallisuusongelmina. Ja se voi olla vaikka syrjäytyneiden nuorten miesten rikollisuus tai päihdeongelmaisten palokuolemat. Ja tuossa tosiaan on erityisen tärkeää, että näihin kohonneisiin riskeihin pystytään vaikuttamaan vain niin kuin eri toimijoiden poikkihallinnollisella yhteistyöllä ja moniammatillisella yhteistyöllä. Turvallisuussuunnittelu on yksi tapa järjestää se asia kunnassa. Ja tuossa turvallisuuden arvoketjun toi seuraava, eli toi arjen rikokset, häiriöt, onnettomuudet, niin se on sitten tavallaan, kun jotain konkreettista on tapahtunut, että joku rikos tai onnettomuus on tapahtunut, siihen vastataan sitten turvallisuuspalveluilla, mutta turvallisuuspalveluthan on aina käytännössä sitten reaktiivista toimintaa, eli sillä niin kuin vastataan siihen, kun ongelma on jo syntynyt. Ja tosiaan toi turvallisuussuunnittelun tuossa jo mainitsinkin, ja katsotaan vähän tarkemmin, että mitä se niin kuin tarkoittaa ja miten sitä siellä alue- ja paikallistason työssä voitaisiin tehdä. Eli se on tosiaan pitkäjänteinen, järjestelmällinen, koordinoitu prosessi näiden paikallis- ja aluetasojen turvallisuuskysymysten ratkaisemiseksi eri toimijoiden yhteistyönä. Sitä on tehty Suomessa jo pitkään, ainakin vuodesta 1999 asti suunnitelmallisesti, ja sillä tarkoitetaan tai se kattaa tämän suunnittelun lisäksi varsinaisen konkreettisen toiminnan. Ja ennen kaikkea se on justiin tätä turvallisuusongelmien ennaltaehkäisyä. Ja sitä tehdään yhdessä kunnan eri viranomaisten, turvallisuusviranomaisten, järjestöjen, elinkeinoelämän ja alueen asukkaiden kanssa. Ja sitä voidaan tehdä erikseen omana kokonaisuutenaan, tai sitä voidaan tehdä osana hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen prosesseja ja rakenteita. Ja osilla kunnista on omat turvallisuussuunnitelmat ja esimerkiksi turvallisuusyhteistyöryhmät. Toisissa kunnissa se turvallisuus on sitten mukana näissä HYTE-suunnitelmissa ja kertomuksissa ja rakenteissa. Ja
niin kuin tavallaan tärkeää on se, että sitten se on määritelty siellä paikallisista lähtökohdista, että miten se työ järjestetään kokonaisuutena ja miltä osin voidaan hyödyntää samoja rakenteita ja prosesseja. Mutta että se keskeinen osa tai niin kuin erohan tässä on se, että mihin osaan sitä turvallisuuden arvoketjua pyritään vaikuttamaan. Ja sisäministeriö on tämän vuoden alussa julkaissut tämmöiset kansalliset turvallisuussuunnittelun linjaukset, jotka valmisteltiin poikkihallinnollisesti. Ne ei ole kuntia oikeudellisesti sitovaa, vaan informaatio-ohjausta ja tukea kuntien turvallisuussuunnittelutoiminnalle. Ja siellä on tarkoitus osoittaa kokonaisuuksia ja toimintamalleja, joihin valtioneuvoston eri ohjelmissa ja linjauksissa on sitouduttu kansallisesti, ja sellaisia, jotka kuitenkin edellyttää sitä paikallista ja alueellista toimeenpanoa ja on määrältään tai merkitykseltään keskeisiä kysymyksiä koko maassa. Ja toi linjaukset koostuu kahdesta eri osiosta. Siinä on yleinen osio, jossa on tästä turvallisuussuunnittelusta prosessina ja miten sitä järjestetään ja organisoidaan. Ja sitten siinä on toi toimenpidekorttiosio, jossa on 6 toimenpidekorttia, jotka on konkreettisia kokonaisuuksia. Ja ne toimenpidekortit, jotka mä kohta esittelen lyhyesti, niin ne ei ole niinku tarkoitettu tämmöiseksi tyhjentäväksi listaukseksi turvallisuussuunnitelmien sisällöksi, vaan ne turvallisuusteemat ja niiden merkitys toki vaihtelee sitten alueittain. Eli se arvio siitä, että mitä siellä alueella tai kunnassa tarvitaan, niin on toki tärkeää tehdä ennen työhön ryhtymistä. Mutta täällä siis näitä toimenpidekortteja, niin niissä esitetään tausta, miksi tätä korttia on esitetty. Siinä esitetään visio ja sitten tavoitteet, toimenpiteet ja indikaattorit. Ja nämä kaikki oikeastaan vaatii yhteistyötä hyvinvoinnin, terveyden ja turvallisuuden ammattilaisten välillä. Ja siellä on tosiaan ikääntyneiden kotona asumisen turvallisuus, lähisuhdeväkivallan vähentäminen, nuorten rikollisuuden vähentäminen, hyvien väestösuhteiden edistäminen, alkoholista johtuvat turvallisuusongelmat ja julkisten tilojen turvallisuus. Ja mä varmaan päätän mun oman esitykseni tähän ja sanon sen verran, että lisätietoja sisäisestä turvallisuudesta ja tästä turvallisuussuunnittelusta, josta äsken puhuin, niin voi mennä katsomaan tuolta Tuovi sisäisen turvallisuuden portaalista, joka löytyy tuossa alla mainitussa www.sisainenturvallisuus.fi/turvallisuussuunnittelu osoitteessa. Ja se on tarkoitettu kaikille turvallisuuden tekijöille, eli tekin olette turvallisuuden tekijöitä, joten tervetuloa mukaan sinne. Kiitos.